niin, tervehdys vaan kaikille ja katsotaanpa tällä kertaa tämmönen lyhyt video, kun tehtiin tuossa syksyllä tämmönen ulkoauditorio kautta esiintymislava vanhoista pappilan perustuskivistä. Joo, hommathan alkoi tosiaan sillä, että kuorittiin tuosta ensin tuo pintamaat ensin pois ja sitten otettiin tuommoinen tasainen hiekka tuonne pohjalle, tuommoinen 40 senttiä, niin saadaan tuosta semmonen tuosta pohjasta, että se ei sitten roudi tulevina talavina. Siihen sitten hyvin lätkätyn hiekan päälle sitten otettiin tuommoista kunnon mursketta ensin pari 30 senttiä ja sitten siihen murskeen päälle otettiin tuommoinen niin sanotusti asennuskivituhka, mihin sitten on hyvä ruveta noita kiviä painelemaan ja saadaan hyvin pysymään ne sitten pystyssä. Tuohon alkupäähän tulee tosiaan tuommoinen pieni esiintymislava ja sitten tuonne tulee tuonne esiintymislavan taakse, missä on nuo montut kaivettu, niin tuonne lisätään multa sitten myöhemmässä vaiheessa ja sinne tulee puita, niin siinä on siksi tuommoiset isot kuopat tuolla. Tuossa muotoillaan tuo esiintymislava, siihen tulee tommonen puolipyöriä ja siinä sitten ensimmäisiä istuinkiviä ruvettiin nostelemaan tuohon. Tuo kyllä toimi hyvin tuo, että siinä oli tuommoinen parikymmentä senttiä tuommoista pehmeätä kivituhkaa, niin tuo kyllä toimi niin kuin asennusalustana erittäin hyvin. Tuohon eturiviin katseltiin vähän tommosia pienempiä kiviä ja sitten pyrittiin siihen, että niitä vähän niin kuin tuonne taaksepäin sitten nostellaan tai katsellaan sitten vähän isompia kiviä tuonne takariviin. Muistelen, niin olisikohan tuohon kaiken kaikkiaan niin kuin 8 riviä tullut noita kiviä. Että nuo on tosiaan aikanaan palavellut nuo kivet tuossa vanha pappila perustuksina ja ne oli sitten tuohon kentälle levitelty hyvin, niin sieltä oli helppo sitten meidän katsella semmosia sopivan muotoisia kiviä, mitkä sitten parhaiten sopii mikä mihinkin. Että ihan mukava oli välillä päästä tekemään tuommoistakin, mikä sai tehdä vähän niinku luomella ja muutamia kiviä vähän sitten saatiin vähän, tai muutaman kerran piti vaihtaa paikka, että löytyi niinku hyvä paikka, mutta kyllähän ne on melko hyvin kuitenkin aina istu tuohon. Tuohon sitten vielä tehtiin tuo esiintymislava, se nousi joku parikymmentä senttiä tuonne ylemmäs, niin siihenkin katseltiin sitten tuolta löytyi oikein niinku siihen niinku tehty ja oikein oli nuo kivet, että ne yllättävän hyvin istu kyllä tuohon. Ja tuli kyllä tuosta lopputuloksesta ainakin omasta mielestä ihan siisti. Sinne sitten hyvät kivituhkat tuonne vaan päälle ja sitten ajettiin lätkällä se tuohon kiinni. Sitä mukana toin tuo kivituhkaan sitten tuossa mukana, kun tehtiin eteenpäin, niin pääsi aina koneella sitten mahdollisimman lähelle aina tuonne